Jeesus oli pelastaja ihmisten keskuudessa, taivaan luoma lahja ihmisiä varten. Hän ei montaa sekuntia tarvinnut monen miljoonan ihmisen koskettamiseen. Kyllä, se on se Jumal X10 Lavis, joo. Jeesus kuoli ristillä, ja kun se teki sen, se näytti ihan nistiltä. Ja juutalaiset sitä kivitti, vaan siksi et Jeesus omi budejaan niiltä pimitti. Ja roomalaiset Jeesus traahas, siksi et ennen kävelyä Jeesus vitus plaadas. Oli Jeesuksel verta naamas, koska naidessa horokimas Jeesus traapas. Oli 10 käskyyn, niitä Jeesus kännis kommentoi, et lässyn. Oli Noallakin arkki, mut se ei Jeesus kiinnostanut, kun oli hullas Martti. Ei väli profeetan tittelil, kun Jeesus pelutteli katulapsi omal pippelil. Jeesus tulevaisuuden näki ja nauro pajares, kun naula uppos käden läpi. Niin oisin tehnyt mäki. Aina manchis ja Jeesus tilas Big Macin. Jeesus pysyi kunnos, kun treenien jälkeen ittensä steroidei runno. Jeesus oli puuseppä, mut ei osannut veistää, ja kyrvän pidi kettää. Jeesus pildas vitus body ja katto HBO pilves True Bloody. Ei väli viattomien tapoilla, kun Jeesus juoksi kyti haneen jalat paito hapoilla. Ei sutsutettu mihra mei, kun Jeesus tuki suutelteen vittu diapamei. Oli teot mahdottomia, sanoi Jeesus, kun pelas 5 päivää putkea vovia. Oli dietti vitun kosher, mut se ei estänyt Jeesusta polttamasta blossee. Vanhurskaat ovat häpänneet ja katuneet omaa hurskauttaan, koska kukaan ei ole heitä syyllisiksi voinut todeta Jumalan silmissä. Jeesus todistaa heidän kaikkien olevan erittäin viattomia. Kyllä. Uusi ja vanha testamentti, Jeesuksen mielestä parempaa teksti oli 50 sentti. Osti ruokaa torilta ja veti pilveen vaporisaattorilla.